Moikka ja tervetuloa taas mun uuden videon pariin. Nytten uusi vuosi on täällä ja viimein olisi aika tälle mun Q&A-videolle, minkä mä lupasin. Ja koska teiltä tuli niin paljon kysymyksiä, niin me ajateltiin, että voisi olla paras, jos tehdään tää muutamaan osaan. Eli toisin sanoen, tässä on nyt tää ensimmäinen osa, missä me perehdytään vähän enemmän sellaisiin kysymyksiin, jotka liittyy muhun itteeni ja tämmöisiin. Ja jotta tää video ei menisi ihan pelkkään höpöttämiseen ja että teidän tarvitsisi vaan kuunnella mua, niin vähän viihdettä. Mä koitan heittää tilttiä. Mä en tiedä kuinka monet teistä tietää tästä kiekosta, mutta mä voin sanoa sen, että tää on ihan älytön. Siis ei oo olemassa toista tiltin kaltaista kiekkoa ja mä en oo koskaan ennen heittänyt tätä. Joten saa nähdä mitä tästä tulee, kun tää video etenee. Tämä video tosiaan alkoi sillä ihan ekalla videon pätkällä, mikä koskaan on tehty Tytötkin Fribaalle. Ja nytten kun ollaan vähän uusissa tunnelmissa ja kaikkea, niin ei muuta kun mennään ihan suoraan asiaan ja katsotaan, että mitä mulla on kerrottavana itsestäni. Mikä on meininki? Missä ollaan? Lihaksessa, sinisellä radalla. On, ei yhtään nostolla. Siinä oli nyt ihan niin kuin nämä kaikkein eniten perustiedot musta. Ja seuraavaksi voitaisiin lähteä heittämään tätä tilttiä. Ja ihan ihka ensimmäinen heitto mulla täällä koskaan. Ja mä voin sanoa jo nyt, että tätä kiekkoa ei tosiaankaan ole suunniteltu mun kädelle. Että saa nähdä mitä tulee, mutta luulisin, että ainakin viihdettä. Se oli aika just semmonen, mitä siltä odotti. Okei, sit voitaisiin mennä näiden kysymysten pariin. Eli ihan ekana multa kysyttiin, että miten mä aloin fribaamaan ja minkä takia just tää laji vei sitten mut mukanaan. Eli tosiaan kaikki alkoi tyyliin 2013, kun mun iskä löi tämän lajin. Ja sit mä lähdin joskus silloin sen mukaan heittelee ja siitä se kaikki oikeastaan lähti. Et sit joskus 9-vuotiaana mä kävin tyyliin junnukisoissa Harjulla ja ne oli niin kuin ihan mun eka niin kuin askel enempi kisaamiseen ja tämmöiseen ja joo, 2013 aloitin. Eli tää tiltti lensi nyt tosi hienot 40 metriä, että pituutta tällä ei kyllä saa, mutta on tää niinku ihan, just niin kuin sanoin, niin viihdyttävää heittää, kun ei oikein osaa ja sit se vaan niinku vetää pystyyn ja tulee suoraan alas. Seuraavaksi mä koitan heittää tälle tiltille semmosen ihan suoran matalan heiton, josta tulee varmasti tosi hyvä ja pitkä heitto. Joo, ei kyllä ihan tiltillä semmosia. Silloin kun mä aloitin, niin ei tosiaan ollut paljon muita tyttöjä, jotka ois pelannut tai tälleen. Et usein junnukisoissa mun tuli pelailtua poikien sarjoissa, mutta sitten seuraava semmonen, tai ihan niinku eka isompi kisa oli Lady Tour Peurungassa, joka oli silleen tosi jännää, kun mä olin just ainoa pikkujunnu siellä. Mut mun onneksi siellä oli Tinja ja Väisäsen Sami järjestämässä ja ne teki siitä tosi kivan kokemuksen mulle. Ja mulla oli niinku tervetullut olo siellä ja sitten vielä sen kaiken lisäksi mä sain pienen bagin spirittipalkintona. Ja se oli ehkä semmoinen niin kuin ratkaiseva kokemus siinä, että mä enempi niin kuin pääsin tähän lajin pariin ja
innostuin vaan entisestään, että mulla on siitä kyllä tosi kivat muistot. Sitten jos jollekin on vielä vähän epäselvää, että mikä tää tiltti itse asiassa onkaan, niin tämähän on siis Simon Lisoten suunnittelema sen oma unelmakiekko, mikä tuli Discmanian Black Mystery Boxiin. Ja siis tää on ihan törkeen vakaa, että niinku, jos katsoo just Lisotteekin ja näitä heittämässä niitä omilla videoillaan, niin ei tässä kiekossa ole yhtään mitään järkeä, mutta ehkä just se onkin se juttu, minkä takia ihmiset on niin innoissaan tästä. Vaikka tähän ei olekaan normiheittelyyn ehkä kaikille niin kuin kauhean kätevä, niin tää on varmasti hyvä just johonkin trickshottiheittoihin tai just johonkin pulasta pääsemiseen. Et siltä kannalta tää voi oikeasti olla ihan hyvä lisä joidenkin bagiin. Koska vakautta riittää jo valmiiksi, niin nyt pistetään pommihyssä. Se tulee ihan kirjaimellisesti pommina alas. Ekat lisenssikisat, missä mä sit olin, niin oli Junno SM vuonna 2015. Ne sattui olemaan just hyvin täällä Jyväskylässä, joten me sit päätettiin mennä sinne. Mä olin siellä innokkaana ainoana 10-vuotiaana tyttönä alle 15-vuotiaiden tyttöjen sarjassa. Ja se oli niinku semmonen ihan iso kisa ja tosiaan lisenssikisa. Ja oli aika jännää silleen itekseen siellä just omassa sarjassa kisata poikien keskellä, mutta oli kyllä ihan kiva kokemus. Sitten vielä siihen, että miten tää laji vei mukanaan, niin varmasti iso osatekijä on ollut se, miten paljon tukea ja kannustusta mä oon saanut monelta taholta. Ja se on niin kuin oikeasti ollut iso osa sitä, että miksi just tää on jäänyt mun elämään, vaikka paljon muutakin on tullut tehtyä. Sitten kuten tuossa tuli jo vähän mainittuukin, niin mä oon tehnyt ja teen vähän muutakin frisbeegolfin ohella. Eli kyseltiin, että sattuuko mulla olla jotain muita harrastuksia, niin tällä hetkellä semmoisista niin kuin urheiluharrastuksista frisbeegolf on mulla ainoa, vaikka mä oon nuorempana pelannut esim. Jalkapalloa ja ringettäjäkin mä pelailin vajaat 8 vuotta, kunnes mä sitten viime vuoden lopulla, eli kun 2020 alkoi, niin päätin lopettaa sen, että mä voisin keskittyä tähän frisbeegolfiin enemmän. Mutta semmosia, mitä mulla tällä hetkellä on, niin mä tykkään lukea aika paljon. Sitten etenkin kesäisin mä valokuvaan ja pelailen kanssa aika paljon videopelejä ja muita semmosia mun vapaa-ajalla silloin, kun en satu olemaan fribaamassa. Koska tiltti lentää kuulemma suorimpaan ylösalasin, niin nyt testataan. Mä en oo koskaan elämässäni heittänyt ylösalasin, enkä mä oikeesti tiedä, miten tästä edes kuuluisi ottaa kiinni. Mutta ei se mitään, nyt lähtee. No ei se kyllä siltikään kauhean suora ollut. Sitten mulle tuli tämmönen tosi kiva kysymys, että miten Fribaspirit näkyy mun omassa toiminnassa. Ja tässä nyt muutamaksi esimerkiksi on esim. Se, että mä oon just antanut jotain kiekkoja YMS, jotain palkintoja, mitä mä en oo ite niin paljon tarvinnut, niin muille aloitteleville junnoille kisoissa, että ne varmasti menee parempaan käyttöön. Muutenkin pyrkinyt just silleen niin kun ottamaan huomioon ja tälleen, että niin kun, se on tosi jännää mennä just johonkin kisoihin tyyliin ekaa kertaa. Ja itekin muistaa sen tunteen, että kun ei oikein tiedä mitä tapahtuu ja tämmöistä, niin jotenkin tuntuu vaan, että olisi tärkeää meidän kokeneempien niin tehdä se tilanne niille aloittelijoille silleen mukavammaksi, että se niinku kannustajuus tulee uudestaankin ja tälleen. Sitten kans just näillä mun videoilla ja Insta-tilillä ja muuten mä pyrin antamaan semmoista positiivista näkyvyyttä tyttö- ja naisfriballe, jota ei ole ihan kauheasti mun mielestä. Tyttö- ja naisfriba vaatii enemmän niinku edustusta someen ja muutenkin, vaikka sitä on tullut nyt selkeästi lisää. Mutta meillä on edelleen aika paljon töitä siinä, että me saadaan se niinku turha sukupuolittaminen tavallaan tästä lajista pois. Ja että innostetaan, että tämä ei ole pelkästään poikien ja miesten laji. Sitten totta kai nää, että koittaa tsemppaa muita radalla ja pysyy itsekin positiivisena, vaikka etenkin kisoissa se voi olla tosi vaikeaa joskus, kun ei vaan niinku tunnu sujuvan. Mutta kuitenkin silleen, että pyrkii niinku siihen, että sit nauttis vaan siitä lajista, jos tulos ei oiskaan semmonen, mistä ihan kauheasti tykkäis. Ja totta kai pitää testata tilttiä, ihan sama, että se on driveri, niin puttauksessa
joten ei muuta kuin testaillaan, että miten tää toimii. Ilman lämpää ja tälleen niin kuin 11 jälkeen illalla. Ehkä putit on ihan terässä, mutta ei tosta kiekosta kyllä niin kuin järkevää otettakaan saanut. Et enköhän mä jatka mun puttipeliä ihan keystouneilla. Sitten mä sain useampiakin kysymyksiä siitä, että miten pitkälle mä pystyn heittämään. Ja nämä on nyt vaan vähän tämmöisiä arvioita, koska ei ole oikein päässyt ulos testaamaan etenkin niin kuin kaikkein pisimpiä heittoja. Että ei silleen osaa sanoa, kun me just muutettiin vähän mun heittotekniikkaa tuossa ennen joulua. Ja se edelleen vähän hakee itteensä. Mutta mä veikkaisin, että puttarilla mä saan toistettavasti rystyllä heitettyä semmoisen 60 metriä. Veikkaisin, että täydellisellä heitolla saan kyllä myös sinne 70. Sitten taas driveri jos heittää, niin sinne 80 ja 90 väliin. Just siinäkin täydellisellä heitolla saattaisin päästä sinne 90 paremmalle puolelle. Mutta näitä on tosiaan vähän vaikea sanoa, kun ei ole päässyt kunnolla testailemaan. Täällä kuplaskin tulee niin nopeasti toi seinä vastaan. Sitten kämmenellä on vähän erilainen tarina, että silloin mä saan heitettyä sen 40-50 metriä, että se vaatii edelleen vähän työtä, mutta kyllä sekin siitä lähtee sit reenin kautta. Sitten noiden heittopituuksien lisäksi multa kyseltiin mun vahvimmista heitoista. Ja miten sanoisin, että ehkä semmoiset suorat putteriheitot, ja mä luotan kanssa aika paljon mun semmosiin mataliin suoriin driveriheittoihin. Että ehkä ne. Tässä oli nyt tää ensimmäinen osa, missä kerrottiin vähän enemmän musta itsestäni ja vastailtiin teidän kysymyksiin, jotka liittyi siihen aiheeseen. Sitten me kanssa heiteltiin tilttiä tässä, että siitä tuli vähän oma lisäelementtinsä tähän videoon. Et seuraavassa Q&A-videossa sitten katsellaankin vähän erilaisia kysymyksiä ja katsotaan, että mitä muuta hauskaa me siihen keksitään. Mutta joo, eipä mulla muuta tältä erää, et ei muuta kuin nähdään radoilla ja muistakaa, että tytötkin fribaa!